Lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan meidän Pakupodi-podcastia. Ja tässä jaksossa me keskustellaan Romaniasta automatkailumaana. Romania on monien vastakohtien ja kontrastien maa. Me ollaan oltu Romaniassa 2 kertaa, ekan kerran noin 7 vuotta sitten ja nyt sitten tänä vuonna uudestaan. Meidän matkat on keskittynyt periaatteessa Transylvanian sinne alueelle, eikä mikään se turistialue. Transylvanian alue on hyvin kaunis, jylhä, se on hyvin siisti verrattuna muuhun Romaniaan näin niin kuin puhtauden näkökulmasta. Että ei ihmekään, että se on sitten turistien suosiossa. Mutta tosiaan lähes vuosikymmen on meidän ekasta pakureissusta Romaniaan ja paljon siellä on asiat muuttunut hyvään suuntaan. Joo, tosiaan roskia ei ole ollut niin paljon kuin me viimeis nähtiin. Tosi siistiä joka paikassa. Ei nyt tosi siistiä, mutta siistiä. Yllättävän siistiä. Yllättävän siistiä. Ja myöskin tiet on hyvin paljon muuttuneet ja parantuneet siitä, miten aikoinaan silloin olivat. Eli me ollaan tosi paljon yllätytty, että miten paljon se on mennyt eteenpäin näiden vuosien aikana. Automatkailijoille ei palveluita ihan hirveästi ole, varsinkaan leirintäalueiden ulkopuolella, mutta jotain EU-projekteja on ilmestynyt maahan. Joo, tosiaan me oltiin Alba Luliassa, se oli EU-projekti, matkaparkki, ja kaupungilla oli tehty oma matkaparkki asuntoautoille, siellä oli vaan vettä ja sähköä saatavilla, eikä muun muassa ei ollut tyhjennyspaikkaa vessalle. Mutta nätti pieni parkki oli ja täysin ilmaista oli olla yötä siellä ja sähkö ja vesikin oli ilmaista, että sinänsä oli ihan ilahduttava paikka. Toivotaan, että niitä tulee sitten lisää Romaniaan. Ja vesi ei ole ikinä ollut ongelma meille ainakaan Romaniassa. Me ei olla ikinä leirintäalueella, mutta vettä me löydetään aina, kun me se tarvitaan. Yksi, mikä on hyvä tapa löytää ihan juomakelpoista vettä on kylien keskustasta tai kylien tienlaidat. Joo. Siellä on tällaisia sinisiä hanoja pitkin poikin kyliä. Tosiaan nämä siniset hanat on tosi julkisia vesihanoja, mitä saa kaikki käyttää. Ihan vesijohtovettä on. Vesijohtovettä tulee suoraan siitä sitten hanasta. Mutta millaista vettä me suositaan? Lähdevettä. Me otetaan aina lähdevettä siinä vaiheessa, kun se on mahdollista. Vuoristossa on monia luonnonlähteitä. Niiden nimi on tämmöinen Isvor tai Isvorur, eli pulppua, ihanaa, kylmää, raikasta vettä. Ja yleensä nämä Isvorit ja lähteet on teiden varsilla, joten ne on helppo löytää. Siinä vaiheessa, kun ajelee Romaniassa, myös nämä on, siinä vaiheessa, kun näet ensimmäisen, niin näet myös sit seuraavat. Eli se on pieni sellainen parkkipaikka tienlaidassa, ja siellä on sitten pikkuputki, mistä pulppuaa sitten lähdevettä. Kyllä vaan. Ja helpoiten näitä pongaa just sen takia, kun näkee, että paikalliset on pysäköineet oman autonsa sinne, ja niillä on paljon tyhjiä vesikanistereita, mistä he täyttää tätä herkullista lähdevettä. Niin. Kannattaa vaikka sitten, vaikka ei olisi vedellä tarvetta, niin pysähtyä sellaiselle, kun näkee, ja käydä sitten maistamassa, ja, jotta ensi kerran sitten tunnistaa nämä lähdevesipaikat. Kyllä vain, ja vesi on kyllä niin herkullista, kun siinä ei ole niitä lisättyjä kalkkeja ja klooreja, niin maistuu hyvälle ja jääkylmää vettä. Joo, ja me tosiaan juodaan suurin osa vedestä lähdevetenä, joten aina kun me joudutaan ottamaan vettä vesijohtoverkossa, se tuntuu aika, tai maistuu aika pahalta. Siitä tulee vähän niin kuin vihaseksikin, kun joutuu laittamaan sellaista vesijohtovettä tuonne meidän tankkiin, kun on tottunut niin paljon parempaa. Ja näitä myös löytää sitten muun muassa Google Mapsista Isvor-nimellä, tai sitten OpenStreetMapista, vaikka MapsMe-ohjelmasta, niin ihan lähde tai drinking water hakusanoilla. Kyllä. Meidän hienoin tämmöinen lähdevesikokemus oli nyt tässä ihan muutama päivä sitten, kun haettiin vettä tämmöisestä pyhästä lähteestä, mikä oli todella hieno ortodoksi pyhä paikka. Joo, luostarin vieressä oli siis lähde, minkä paikallinen munkki oli sitten aikoinaan siunannut ja löytänyt. Löytänyt, ja siihen oli rakennettu sehän tosi hieno katos, ja siellä oli sitten ikoneita ja myöskin paikka, missä sitten voi hiljentyä
vesitonkkien täyttyessä. Tosiaan vesi tuli se tosi hitaasti ja nähtävästi tulee koko vuoden hitaasti ja varmaan ihan tahallaan, jotta voi sitten hiljentyä sen pyhän veden äärellä siellä. Kyllä, olla hetki hiljaa ja rauhoittua. Mutta se oli hieno kokemus. Yksi hienommista Isvoresta, mitä me ollaan Romanassa ikinä nähty. Kyllä vain. Puitteet oli niin upeat ja me ei koskaan osteta pullotettua vettä kaupasta, että me aina käytetään sitten näitä luonnonlähteitä tai sitten ihan ilmaista vesijohtovettä, mitä löytyy. Että vesi ei ole ollut kyllä Romaniassa ongelma. Tyhjennyspisteitä tosiaan ei leirintäalueiden ulkopuolella Romaniassa oikeastaan löydy. Ihan isommissa kaupungeissa saattaa löytyä säkällä, mutta kyllä se pitkälti menee sitten sinne leirintäalueiden puolelle. Joo. Ja sielläkin leirintäalueilla niin ne tyhjennyspisteet, ne on aika jänniä aina välillä. Mutta jos menee johonkin 5 tähden leirintäalueen, niin siellä voi jopa olla tosi hieno tyhjennyspiste, mutta yleensä saattaa olla, että WC-pönttöön tyhjentää sitten. Tai johonkin vähän epämääräiseen koloon, että sitten miettii, että mihinköhän tämä nyt sitten menee. Ja harmaalle vesille ei aina löydy tyhjennystä myöskään leirintäalueelta, että me ollaan aina sitten tien laittaa, kun on hiekkatie, niin siihen laitaan sitten tyhjennetty, mikä on ollut kaukana vesistöistä. Joo, eli ajetaan sitten ihan vartavasten pois päätieltä hiekkateille ja sitten kun on sopiva alue, niin sitten imeytetään meidän harmaa vedet sitten sinne. Pyykinpesu. Itsepalvelupesuloita on jonkin verran, ne on aika hintavia Romaniassa, kaikissa isossa kaupungissa yleensä löytyy. Se oli kyllä tosi yllätys, kun käytiin pesemässä pyykkiä, että melkein Suomi-hinnat oli. Joo, tosiaan, mutta ei se lopulta, jos miettii kuukauden pyykit maksaa siinä 16 euron paikkeilla ja ne saa kumminkin sitten täysin niin kuivana autoon takaisin, niin ei se paha ole. Ei se ole, jos vertaa siihen, että joutuu sitten nyrkkipyykkiä ja kuivattelemaan niitä, niin ei ole. Sitten se on pieni maksu. Muutaman leirin talolla on käyty ja siellä on ollut aina myöskin pyykinpesumahdollisuus, että joo, sinne varmaan aika moni matkaaja myöskin sitten menee. Kyllä, mutta toivotaan, että tulee niitä itsepalvelupesuleita jatkossa enemmän. Yksi asia tuohon tyhjennyspisteisiin, eli ne on näitä asuntoautojen kemiallinen vessa ja harmaa veden säiliö, että ensireissullahan meillä Romaniassa oli vielä tämmöinen kempsavessa, mutta tehtiin pientä kylppärirempaa tänne. Niin nyt meillä on tämmöinen erotteleva vessa ollut, niin se on ollut hirveän paljon helpompaa täällä itäisessä Euroopassa matkustaessa. Tosiaan nämä tyhjennyspisteet on niin paljon harvemmassa, niin kun me viihdytään puskissa, niin on ollut tosi helppo reissata tuon kompostivessan kanssa, mitä täytyy tyhjentää vain kerran kuukaudessa. Romanian kulttuuri, me tykätään romanilaisista ja ollaan aina täällä tavallaan niin tunnettu itsemme aina tervetulleeksi. Ja yksi ehkä syy siihen löytyy siinä, että romanilaiset tosi ystävällisiä, niin tuntemattomia kohtaan. Siis todella ystävällisiä. Ja vieraanvaraisia. Ei voi niin mitään muuta kansaa verrata tähän näin, mikä niiden ystävällisyys on. Ja siis se vieraanvaraisuus, vaikka sä tuut ihan täysin ulkopuolisena ihmisenä kylään käymään, niin on käsin kosketeltavaa. Kyllä, ei ole minkäännäköistä epäluottamusta siihen vieraaseen, vaan otetaan avosylin vastaan. Et välillä se voi olla vähän vierastakin. Kun se on vähän outoa ehkä joskus, että ne ottaa ihan täysin niin kuin siis avosylin vastaan. Tässä on ehkä myöskin historiasta, koska heillä on ollut täällä alueella aina tavallaan sellaisia matkaajia. Automatkailusta sen verran, että ihan hirveästi ei ole sitten asuntoautoja tai pikkupakujakaan näkynyt Romaniassa. Osaksi varmaan myös sen takia, kun ei ole kesä, eikä kesälomat, mutta että aika yksin saa olla ja saa sellaista vähän eksoottista tunnelmaakin, jos kaipaa olla yksin autonsa kanssa, kuten me kovasti kaivataan, niin se on ollut kiva. Joo, Romania on ensimmäinen maa tavallaan täällä idässä, minkä tulee vähän sellainen eksotiikka-fiilis. Eli tavallaan ei olla enää niin omilla kotiseudulla, vaan olla jossain muualla. Se johtuu mun mielestä myös ihan jostain talojen koristelusta, kun on krumeluurinkia ja on niitä hevoskärrejä. Ne on vähentynyt nyt tästä reissusta mun mielestä huomattavasti. Joo, talot on tosi krumeluureja. Siis puhutaan, että ne saattaa jopa näyttää siltä, että se olisi jotain vessan noita
kaakeleita. Kaakeleita, siis tosi hienoja kaakeleita, talon julkisivut täyteen. Ja yksi näistä krumeluurinkin asioista, että kontrastejahan on paljon. Että Romaniassa on tätä romanivähemmistöä, jolla on erilaisia kyliä ja asuinpaikkoja, missä asuu sitten näitä romanisukuja, niin sielläkin saattaa sitten se rikas serkku tai veli omistaa jonkun kolmikerroksisen marmoripalatsin, missä on jotain kullattuja leijonoita ja kauheat kiehkurat ja lehtikultaa ja vähän semmoinen niin kuin överin näköinen näin niin kuin suomalaisen hillityn skandinaavisen silmin. Ja sitten taas sitten suvun muut jäsenet saattaa asua siinä vieressä, niin jossain vähän semmoisessa röttelömmissä hökkelikylissä ja se on ihan normaalia, mutta semmoista vastakohtien näkeminen on ollut aika hurjaa, että siinkin se tulee vähän semmoinen eksotiikka fiilis, että ei, et miksi Euroopan sisällä on tällaista. Ja tosiaan kerjäläisiä näkyy jonkin verran. Romanaiset itse ei tykkää kerjäämisestä, olen huomannut monta kertaa. Ei ollenkaan, ne oikein suuttuu siitä. Joo, muutama kerjäläinen on nähty ja tavallaan aika törkeästi käyttävät heitä kohtaan, että missä tahansa ollaan sitten. Joo. Esimerkiksi ihan kaupan parkkipaikalla, jos tulee kerjäläinen pyytämään rahaa, niin hetken kuluttua sieltä kyllä tulee kaupasta vartija pampun kanssa ja häätää kyllä hyvin näkyvästi pois, että ei ehkä kohdella kauhean hyvin sitten tällaisia vähempiosaisia. Ja sitten suurkaupungin liikennevaloissa, niin kerjäläiset pyytää rahaa ja osaa sitten pesee ikkunoita ja myy jotain nenäliinoja ja näin. Ja sitten näistä kontrasteista vielä lisää. Me oltiin Transalppiinan tämmöisessä alppitiemaisemissa, ajeltiin aivan upea paikka, yksi Romanian hienoimmista reiteistä. Siellä yövyttiin upean järven rannalla. Siellä oli romanialainen perhe pikkupakunsa kanssa viettämässä kivaa syyspäivää. Paistoivat siinä nuotiolla romanialaista leipää ja tämmöinen hieno urheiluauto kaahasi paikalle ja kaksi bukarestilaista bisnesmiestä saapui paikalle Maseratilla. Ja siinä sitten perhe ja nämä ilmeisesti äärimmäisen hyvätuloiset romanialaiset niin keskustelivat siinä sulassa sovussa ja perhe ojenteli kuumia leipiä näille bisnesmiehille. Me saatiin myös sitä leipää aivan ihanan makuista. Maserati lähti jatkomatkaansa. Että tämmöisiä kohtaamisia näkyy, missä on niin, niin eri tuloluokat ja niin eri yhteiskuntaluokista. Ja silti he on niin ystävällisiä molempiin suuntaan. Niin se oli jotenkin aivan ihana nähdä. Eikä vaan se, että ollaan ystävällisiä meille, kun me ollaan turistit ja me ollaan tultu aivan ihanaan paikkaan heidän maahan. Ja yksi mielestä on hieno nähdä paikasta, että he leiriytyy vähän samalla kuin jossain virallat vielä Liettua seudulla ja Venäjällä. Autolla luontoon. Siis se on se paras juttu siinä vaiheessa, kun olet itsekin autolla liikenteessä, koska sä voit päästä leiriytymään niitä paikallisten kanssa sinne, että grillaamaan, tekemään nuotioita, kunnon camping-meininkiä. Siis joo, semmoista vanhan ajan, eli on ne leirituleet, saat levitellä tavaroita, kaikki se kuuluu siihen kulttuuriin. Joo, se on hyvä fiilis. Siis se on yksi itse syy, minkä mennään Romaniaan, just näihin laaksoihin ja jokivarsiin, mihin porukka sitten menee grillaamaan ja viettämään iltaa teltoilla, autoilla, asuntoautoilla, vaunuilla. Ja sinne vaan mukaan, niin siinä pääsee oikeasti siihen niin fiilikseen mukaan, minkälaista romanilainen meininki on. Ja se on yksi syy, minkä me tykätään Romaniasta tosi paljon. Kyllä. Eli semmoinen niin kuin puskaparkkelun paratiisi. Kyllä, se on yksi niistä, että tosiaan kannattaa aina, kun menee Romaniaan, että sulla on polttopuita, kun sä meet leiriytymään mihin tahansa. Koska melkein kaikkialle saa tehdä, tulet. Kyllä. Leirityminen on laitonta ainoastaan noissa kansallispuistoissa ja luonnonsuojelualueilla. Mutta muuten yksi vapaammista maista, mikä löytyy koko Euroopasta. Kyllä. Ja vaikka monet autoiden Euroopassa ja ynnä muut tietokirjat sanovat, että Romaniassa leiriytyminen on täysin kiellettyä, niin se on ihan käytännössä ei pidä kyllä paikkaansa. Ollenkaan. Että siellä saattaa olla sitten lainsäädännössä tämmöisiä pykäliä, millä voidaan sitten joku haitallinen porukka häätää pois, jos on tarvetta, mutta että käytännössä kyllä kaikki leiriytyy ja se on aivan ihana nähdä.
Joo, me ollaan tykätty senkin hyvin paljon täällä tosiaan olla. Ja jatkossakin, aina kun mennään Romaniaan, niin pidetään huoli siitä, että aina on polttopuita. Turvallisuus Romaniassa varmaan mietityttää monia. Varmaan sen takia, koska YouTube on täynnä tällaisia klikkiotsikoita, turvallisuus ja pelkopornoa, mutta Romania on erittäin turvallinen maa. Siis ihmiset on niin... Maan lämpöisiä. Pörröisiä. Ihania. Ja tosiaan mulla ei ole milloinkaan tullut sellaista fiilistä, että mä olisin jotenkin niin vaarassa missään, missä mä Romaniassa ollut. Päinvastoin se on huomattavasti turvallisempi olo ollut kuin missään muualla Euroopassa. Joo. Ehkä suurin turvallisuusriski Romaniassa on liikenne ja liikennekäyttäytyminen, eli se on kyllä aika holtitonta, vaarallista. Ihmiset on ihania, suloisia, maan lämpöisiä, mutta jotenkin kun ne menee sinne rattiin, niin sitten on sellaista rattiraivoa ja ei yhtään kärsivällisyys riitä ja hermot menee ja se on, aiheuttaa vaaratilanteita. Siihen kun sitten tavallaan äkkipikaisuus ja ynnä muut laitetaan aina suuriin nopeuksiin, niin kyllä se tavallaan sitten se suurin riski, mitä vaan tapahtuu, on se liikenne. Ja samaa mieltä on itsekin. Tiet on parempia nykyään, mutta siltikin huonohkoja osissa alueissa. Ja siinä vaiheessa sekin voi aiheuttaa myös sitten ongelmia, mutta ei me olla ikinä niin hajottu autoa missään tiellä tai edes lähellä ollut se, mutta paljon on ollut tilanteita, missä auto on tullut meidän kaistalla vastaan tai on holittomia ohituksia ollut nähty kymmenittäin. Kyllä. Ja romanialaisilla on aika hyväkuntoiset uudet autot, jos kuitenkin miettii, että Romania on EU:n yksi köyhimmistä maista. Ja myös tämmöisissä vähän röttelötaloissa saattaa olla kyllä todella upea uusi auto pihalla. Että en usko, että kaikilla on just se rikas kaveri käymässä. Että kyllä he aika paljon laittaa sitten rahaa siihen autoon. Ja tommonen ylinopeus ja hurjastelu, mä en tykkää siitä yhtään, koska ne kaupungit ja kylät on niin kaposia, pieniä, ja ihmiset kävelee siellä, koirat, lapset, kaikki. Kun täytyisi ajaa sitä 50, niin harva ajaa. Ja tosiaan Romaniassa suurin osa maakuntateistä menee kylien läpi, ja kaikki talot on siinä tavallaan pääntien varrella. Ja siinä vaiheessa, kun katsoo, että se porukka ajaa 90, niin kyllä se on... Ei se ole kivaa. Mua jotenkin säälittää ne paikalliset, kun joutuu olla se hurjastelijoiden keskellä elämää arkea. Ja siellä en mäkään aja 50. Siellä jos ajaa 50, niin siinä vaiheessa on vaara, että joku ajaa perseeseen. Joten siinä varmaan 70 paikka itsekin tulee ajalla tuona kylissä, jos ei ole siis ihan talojahan vieressä siinä. Ja Romaniassa myöskin nopeusrajoitukset, mitä ne kyltti osoittaa, niin ne on ihan randomeita. Se saattaa olla 30 ihan pikkusessa mutkassa, ja seuraava, mikä on tiukka mutka, niin siinä on 90, joten... Niissä ei ole kyllä mitään järkeä. Että tavallaan että ei pysty sitten ajamaan niin nopeusrajoituksen mukaan, että ajaa sitten sen mukaan, mikä on tien kunto tai... Mitä muuta ajaa, ettei jää jalkoihin. Joo, mä oon huomannut sen, että on helpompi, että ei jalkoihin, vaan ajaa paikasta edes auttavasti niiden kanssa. Mutta Romaniassa heillä on myöskin vignettisysteemi, eikä jouduttu maksamaan tietulleja. Siellä jos ajat moottoriteitä tai maakuntateitä, nykyään sen voi tilata netistä e-vignettinä. Hyvin helppo ja nopea tapa. Ja aika edullinen Romaniassa verrattuna näihin muihin naapurimaihin. Me ostettiin 3 kuukauden vinjetti. Paljonko se oli? 13 euroa. Niin, että kyllä se aika edullinen on. Joo, ei siinä tarvitse kauhean miettiä, että ottaako sen vai eikö ota. Ja itse asiassa se on mahdotonta ajaa Romaniassa ilman vinjettä, koska... Et pääse mihinkään. Vinjettisysteemiin kuuluu moottoriteiden lisäksi myöskin maakuntatiet. Joo. Käännössä koko tieverkossa kuuluu siihen systeemin mukaan, mutta sen verran halpa ja helppo tosiaan ostaa netistä, että ei ole ongelma. Yksi asia, missä kannattaa olla tarkkana, tämä ei tapahtunut meille Romaniassa, vaan Bulgarian puolella. Joni voi kertoa siitä. Joo, tosiaan e-vignetin myötä niitä vignettimyyjiä on tullut virallisen sivuston lisäksi myös muita, mitkä siis välittää niitä kauppoja. Kannattaa ostaa aina paikallisten viranomaisten nettisivuilta, jolloin sä päätät noin 100% halvemmalla. Ja sä oot tuplahinnan maksettua siinä vaiheessa, kun meet sitten epävirallisen sivustolle ostamaan. Sä et
sä et hävitä mitään pankkikortin tietoja vai vastaavia, se ei ole skämmi, mutta se on vaan kalliimpi. He ovat välittäjiä siinä ja ottavat rahaa sitten siinä sivussa. Joo, me ollaan yleensä hirveän tarkkoja näissä, mutta siinä aamupöpperö unohduksissa ostettiin sitten kalliimmalta tarjoajalta, ja he oli kyllä tehnyt ne nettisivut niin hyvin osoitteita myöden, että näytti kyllä niin viralliselta, mutta vähän harmitti, että kun mentiin itsekin lankaa. Mutta se on helppo, ei tarvitse miettiä etukäteen päivää ennen kuin menee raja yli, niin ostaa vaan viinitin netistä, niin that's it. Kyllä. Kaupoista Romaniassa, ne on mielestäni ihan älyttömän hyviä itse asiassa, mitä mä muistan viime reissulta. Lidlejä on aika paljon. Me tykätään paljon Lidleistä. Me käytetään kyllä Lidlejä. Ja Lidlit nyt on joka maassa vähän semmoisia. Niin kuin Lidlit on jokainen tietää. Kyllä. Laadukkaat tuoret tuotteet. Ja edulliset hinnat. Kyllä. Sen takia me mennään Lidliä usein sitten, että saadaan aina hyvää ja laadukasta. Ja muun muassa Romaniassa lihapitoiset tuotteet on halpoja. Mikit, mun lemppari itse asiassa, grilli. Ruoka on tällaisia jauhelihapötköjä, niin niitä tulee enää ostettua sitä Romaniassa kaupasta. Ja Romaniassa ruoka ylipäätänsä on hyvin lihapitoista, että ei kauheasti ole sitten kasvisvaihtoehto on joku kruunuvihannekset tai jos kasvisvaihtoa edes on. Mutta että grilliruokaa on paljon erilaisissa grillikojuissa. Tielaidat on niitä täynnä käynnissä, jos menet, ajat mitä tahansa turistitietä, niin siellä on 10 kisan välein löytyy se kojuja, mistä löytyy sitten grilli, mistä voit ostaa grilliä ruokaa. Muutamalla eurolla. Ja grilliruoka on sitten semmoista karelle palanutta, mistä mä itse en tykkää yhtään, mutta moni grilliherkuttelija tykkää siitä. Niin. Joo, kyllä siellä on hyviä grillejä. Ihan siis keskellä ei mitään, niin kuin pikku koju, niin saattaa olla aika mahtavia grillielämyksiä. Mikien lisäksi pelmeenit. Totta kai ollaan Itä-Euroopassa, pelmenet on tosi hyviä. Niitä tulee ostua useasti sitten kaikki ruokin lisukkeeksi, ainakin me ostetaan. Ja yleensäkin ei ole tarvinnut kauheasti miettiä ruokakaupassa käyntiä. Että sitten siinä vaiheessa, kun jääkaappi on vähän tyhjentynyt, niin siinä vaiheessa on mennyt kauppaa. Eikä niin usein niitä on kumminkin siellä. Joo. Ja hintatasosta voisin sanoa sen verran, että Romania on Espanjan ja Suomen välissä, että se ei kuitenkaan ihan kauhean halpa ole, että esimerkiksi Puola on paljon halvempi. Kyllä, Puola ja Espanja esimerkkinä on halvempi kuin Romania, joten tavallaan tämän vaikka tullaan näin itään, niin ei tämä mikään halpaka maa kumminkaan sitten ruoan suhteen ainakaan ole. Kyllä, mutta kun aina kun on pois Pohjoismaista, niin kaikki on aina halvempaa kuin Suomessa, niin se lämmittää. Romanialaiset puhuu yllättävän hyvää englantia. Ja saksaa vielä enemmän. Yleensä siis englanniksi pystyy puhumaan ihan perusasioita romanialaisten kanssa, mutta yleensä jos osaat saksaa, niin puhu sitä, koska he yrittävät kääntää englannin aina saksaksi ja me ei osata saksaa ollenkaan. Joo, sprechen du Deutsch on aina siinä vaiheessa, kun olet pari minuuttia puhunut romanialaisen kanssa englantia. Että he osaavat paljon paremmin saksaa, joten se on heille sen parempi kieli. Luonnollisempi, kyllä. Meillä on pullakoira, pikku chihuahua, jonka kanssa matkataan. Ja Romaniahan on EU-maa, joten ei tarvitse sen kummempia juttuja Romanian koiralla kuin muihinkaan EU-maihin. Eli pitää ajan tasalla rokotukset ja on sitten sirumerkintä. Että Romaniassahan on aika paljon näitä katukoiria, jotka tulee kovasti tervehtimään, niin kannattaa pitää myös sitten matokuurit ja sydänmadot ja kennelyskät ynnä muut, mitä mahdollista on niin pitää sitten voimassa. Kyllä. Täällä on tosiaan vapaana koiria, kulkukoiria. Yleensä ne ei ole aggressiivisia. Meillä on tuollainen tosi epäsosiaalinen koira mukana, mikä kyllä pitää huolen, että kukaan koira ei tule meidän leirin lähelle. Ja kyllä, meidän koira on semmoinen kuningasalfa, niin hoitaa kyllä, että lauma pysyy turvassa. Kyllä, ja yksikään katukoirasta ei ole ikinä sitten tullut pullan kimppuun tai vastaavaa. Että eikä ihmisten. Et todennäköisesti, jos on tämmöinen puolustavainen hyökkäävä koira, niin kyllä se lopetetaan sitten pian. Joo, tosiaan meillä on tosi hyviä kokemuksia ollut näistä kulkukoirasta, että ne on ollut ystävällisiä, ne on ollut siellä meidän leirin ympäristössä pyörimässä ja varmaan odottavat sitten ruokaa jossain vaiheessa. Joo. Ja
on se aika surullista nähdä, että niitä koiria on siellä joka puolella. Niitä on aivan hirveästi, ja jos mä vertaan silloin lähes 10 vuotta sitten, kun me oltiin Romaniassa, niin musta tuntuu, että silloin ei edes ollut niin paljon. Voi myös olla, että kun me oltiin talven jälkeen, niin sitten ehkä huonokuntoisimmat koirat oli ihan vaan kuollut. Mutta nyt tosiaan ei, se nyt oli niin paljon enemmän, että joka kylässä siellä oli, ja aina missä me leiryttiin, niin jos ei nyt heti, niin hetken kuluttua tuli joku koira sitten pyörimään meidän leiriin. Joo, osa niistä on tosi huonokuntoisia, näkyy kylkiluut ja jalka on monesta kohtaa katkia, täynnä arpia. Mutta osa paikallista heittelee jotain leivänkannikoita sinne ja kai ne elää sitten, mitä elää, niin sitten ruuan tähteeltä, mitä joskus saa. Mutta tosiaan, jos oman koiran kanssa tulee Romaniaan, niin kulkoiria sinne ei tarvitse pidätä millään tavalla. Ei, että ne on säikkyjä. Ne on säikkyjä, ne sitten elää omaa elämänsä siinä teileirin ulkopuolella. Että. Joo, mutta mä olisin kyllä vähän huolissani, jos lähtisin pimeällä ja näkisin, että isompi koiralauma saattaa nälissään olla, jos sä kuljet jossain. Niin sitten ehkä kannattaa pitää semmoista etäisyyttä. Ja nettiyhdet Romaniassa, me otettiin Vodafoneilta prepaidit. Erittäin halpa. 3 euroa 100 gigaa, joten ei tarvitse edes miettiä siinä vaiheessa, että käyttääkö 20 liittymään Suomesta vai ottaako sitten 3 euron liittymän Romaniasta. Ja nettiyhteydet on niin hyvät Romaniassa. Joo, kaikkialla on 4G ja me ollaan tehty liveä YouTubeen ja ynnä muuta, että kaikki toimii siellä tosi hyvin. Ja. Ihan sellaista jonkun Laakson perukat saattaa olla, että siellä ei toimi, mutta 99% toimii aina netti. Joo. Erittäin hyvin. Eli on digitaalinomadeille aivan loistava paikka sitten työskennellä. Ja tosiaan 8 euroa olisi ollut sitten unlimited netti, kun 3 euroa oli 100 gigaa dataa. Joo. Joten eli halpaa on. Euroopan halvinta. Ja yksi hieno juttu, että Romaniassa voit ostaa sen SIM-kortin ihan noin vaan. Ei tarvitse näyttää passia eikä allekirjoitella eikä annella tietoja. Vähän niin kuin Suomessakin ja ilmeisesti Portugalissa. Kyllä. Eikä siinä vaiheessa, jos otat prepaidin, niin sä vaan otat sen kortin ja tätsit. Ei tarvitse millä tavalla rekisteröidyä. Ei ole sitä ekstra byrokratiaa siinä ympärillä. Mun tosiaan Romania, niin sillä on aina paikka meidän sydämessä. Siis se on aina tuossa just tuo camping-meininki, mikä sillä on. Ja sitten tavallaan se vapaus ja se villeys. Just se. Ja jotenkin kun me ollaan kyllästytty moderniin elämään ja sosiaaliseen mediaan ja kaikkeen, niin sitten me halutaan vaan ajaa Romanian vuorille, pysäköidä meidän auto hienoon paikkaan. Siellä kristallin kirkas puro, vesi vaan juoksee, missä me päästään peseytymään, ottamaan ehkä siitä juomavettäkin. Grillaamaan ruokaa nuotiolla, olemaan siellä täysin rauhassa. Ehkä pari karhua siellä ystävänä, mutta muuten. Ja netti toimii. Joten se on meidän tavallaan sielunmaisema. Kyllä. Me monta kertaa ollaan mietitty ympäri Eurooppaa, ollaan liikuttu ja mietitty, mihin voisi muuttaa tai mikä näyttää eniten meiltä. Kyllä se aina kääntyy, että Romania. Aika vahvasti kyllä. Siellä on niin kauniita alueita. Ja tosiaan viime kerran me nähtiin myös karhuja, mikä oli meidän ultimaattinen unelma. Joo, siellä on niin paljon nalluja. Ikävä juttu tietenkin, että sitten ihmiset on osaksi ruokkinut niitä, että on kesyyntynyt ja oppii karhut sitten saamaan ruokaa turisteilta, että siksihän niitä sitten näkyy tietyissä osissa tienlaitaa. Mutta tosiaan Romania tulee olemaan meidän hatetuspaikka. Me kutsutaan hatetuspaikassa sellaisia paikkoja, mihin voi mennä, olla viikon sillä alueella, nauttia. Ei puhua kenellekään, olla vaan luonnossa, rauhassa, hiljaa, täydellistä. Siellä löytyy niitä joka puolelta ja ne on aina kauniita. Kyllä. Joten meidät näkee Romaniassa. Hatettamassa. Ensi vuonnakin. Kyllä. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos, että kuuntelit. Kiitos. Kiitos.